Mitä sä teet? Tää on video. Ei sinun tarvi. Sinä voit liikkua. Joo. Hyvä. Kato mitä. Aiku sä oot mukava. Sulla on suklaata. Otan tästä. No niin. Kohta tulee mamma. Kiva kun sillä on suklaata. Älä vaan, älä vaan, älä vaan. Älä vaan nyt. No niin, sano hei hei, sano. Sano. Mitä sinä haluat? Minä haluan ottaa papan kuva. Papasta kuva. Ota minusta nyt. Ota minusta, ota. Joo, ota. Ei, näin. Pidä näin. Käsi tänne. Älä pistä käsisi. Ota minusta. Vilmi. Ota minusta Vilmi. Hyvä. Mä katson Melissa. Katsotaan. Pidä käsi siinä. Meli! Se on Meli! Se on Meri, joo. Se on kodo. Tule tänne, tule. Missä? Nyt tippuu tää. Noniin. Kiitos. Ja vettä. Se on vettä. Joo. Ja aurinko myös. Pistä käsi sinne, kato näin. Pistä käsi tänne. Näin. Hyvä. Et se Vilmi, sinä osaat. Kohta tulee mamma, joo. Älä laita näin. No niin, kiitos. Kiitos. Hei, kellit. Kärryt. No niin, kiitos. Sinä oot mukava ihminen, kuule. Kun sinä osaat. Kato talo. Estit. Tuleeko äsken? No niin. Istutuko tule? Istu. Hei hei.